Joo, meikäläinen. Ja tervetuloa tosiaan tänne ensimmäisen matsin pariin. Pelaillaan tosiaan tällä Fisherman kitillä ja en tiedä, tää on ihan semmi hyvä kitti mun mielestä. Silleen, mä en nyt pelkästään knockback apusaa, että niinku, kyllä tässä videossa on muutakin, että älkää huoli, kun mä voisin ottaa noin arvo, itseasiassa mun piti ottaa se meikä tota rodika. Mä haluaisin housut nyt nopeasti jostain tosiaan, koska midjestähän ei voi saada housuja. Sieltä voi saada ihan mitä vaan muuta ja niin kaikki ihan pirun hyvillä niinku enchanteilla ja kaikkea. Niin, olisi ihan hyvä saada housut. Ja joo, timanttiset varsinkin. Ei täältä mitään muuta kuin blokkeja nyt. Miksi ihmeessä? Minä aavistan, että minä olen kusessa. Voi muuten hyvin piolla. Voi perkele. Okei, tosiaan, tota ei just niinku oikeesti vittu tapahtunut. Ja te ette nähnyt mitään, mutta mä vertaan tosiaan tällä tällä kitillä taas, Fishermanilla. Tää on oikeesti ihan hyvä kitti, kun tätä käyttää oikein ja joo. Joo. Noniin. Sitten koitetaan voittaa tämä peli. Mä en tiedä mitä mä tein tossa, mutta en tiedä. Unohtakaa. Okei, nyt mennään tänne. Jätän regeni valmiiksi, koska mä tiedän, että me niinku tullaan puoleen oikeasta kohta. Mennään nyt ylös. Ei ehkä vörteinen enderpearl, mutta päästään vähän nopeasti luuttaa nää chestiä. Siellä ei ollut mitään ja... Täällä on lisää pearlia, joten se oli semmi vörtti kyllä. Koska pearlit on tärkeitä ja me tarvitaan niitä paljon. Okei, toi just tapahtu. Koo! Ihme läski. Mikä vitun mappi tää muuten on? Tää on niinku joku hiakkaversio siitä hyvästä mapista. No, melkein. No tää on vähän samalla tyylillä. Ku se, missä on sitä oranssia hiakkaa. En mä tiedä. En tiedä. What is this? En tiedä. En osaa sanoa, minä mietin itse juuri samaa. Nyt mennään midi. What no emmo. Mitä? Tää on niinku yhdistelmä niistä kahdesta mapista. Niistä kahdesta semi-hyvästä mapista. Ja tää on vaan niinku hiakkaversio niistä. No joo, ihan hieno mappi. En mikään suuri fani, mutta joo, tää on se. Tota ei just tapahtunut! Oh my god, mikä rekt! Noni. Pari HP. Eiku pari pelaajaa. Heippa. KB abusea. Ok, ei se. Homo. Et se rippaa tässä pelissä ihan varmasti. Ei speedia rip. Rip. Rip rip rip. Syödään kaple. Ei, mä en halua tapella sua vielä. Toisaalta sillä on samat tavarat kuin mulla. Halleluja. Hän ei siis näytä tulevan sieltä, okei. No,
Me ollaan Joholla tässä. Me ollaan Knockback-abu sattu kaks alas tässä pelissä. Mä en tykkää Knockback-abuseista sinänsä kauheesti, paitsi jos on näin hyvä kamasin jätkii täällä. Mä otan nää tavarat mieluummin kun fightaan tuota, koska mulla ei taida olla enää tätä strenaa. Mitä vittua tapahtuu? Onks jollain oikeesti joku musiikkikitti tässä? Tämmönen hyvin ärsyttävä. Nyt tää on hyvä peli, tää on hyvä peli, me voitetaan tää. Breaking Axe on sama kuin mulla. Se on sama kuin mulla. Perle. Syödään kaple. Ei syödäkään vielä. GG. Se oli hyvä peli. Kiitti kun katsoit tätä videoa, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte... jos tykkäsitte, jättäkää tykkäsitte, tilatkaa kanava. Ja kertokaa kavereille tosiaan tästä meikäläisen kanavasta. Ja mulla ei ollut oikeastaan muuta, että se on seuraava video asti. Ciao!